No niin, ennen kuin aloitetaan, niin lyhyt esittely kulmihokoneen osista ja toiminnasta. Eli runko, missä on moottori, katkaisija, tässä mallissa on tässä sivulla, joskus se on täällä päällä. Sitten vaihelaatikko, eli planetaario, joka siirtää sitä voimaa 90 asteen kulmaan. Sitten erillinen kahva, irrotettava. Sitten tässä on se laikka ja sitten täällä on kiristysmutteri, mikä pitää tämän laikan paikallaan. Ja irrotakseen sitä laikkaa ja kiristysmutteria tarvitaan tämmöinen, joka sopii tälle koneelle. Ennen kuin aloitetaan vaihtaa tämä laikka, niin mikä on se ensimmäinen asia, mitä pitää muistaa? Aivan oikein. Virtajohto seinästä irti. Ja ensimmäinen askel, kun me aletaan irrottamaan, niin tämä lukituspainike, mikä on täällä päällä, joissakin malleissa se voi olla siinä sivulla, mutta tässä Makitassa se on tässä päällä, niin painetaan sormella sitä sisään ja käsin pyöritetään tämä laikka, kunnes se löytää reijän ja mihin se uppoaa. Ja nyt kun tappi on lukenut tämän laikan ja akselin, niin otat tämä irrotustyökalu ja asennat ne tapit mutterin reikiin ja kierrät vastapäivään. Niin sitten lopuksi kierrät sen käsin ja otat mutterin irti. Nyt pystyt sitten ottaa tämä katkaisulaikka pois. Tässä on nyt huomioitava, että tässä on se akseli, missä on mutterin jenkaat, niin tässä alla on tämmöinen aluslevy, joka kuuluu olla täällä. Ilman tätä laikka ei saada kunnolla kiinni. Ja se on muotoiltu niin, että se lukittuu tuohon uraan, eli se ei pyöri mihinkään sekään. Nyt kun tämä mutteri on irti, niin nyt on huomioitava, että tämä ei ole symmetrinen. Se on muotoiltu niin, että tämä litteä, tasainen puoli, se on tarkoitettu, kun sulla on tämmöinen ohut katkaisulaikka asennettu. Mutta jos sä laitat tämmöinen paksumpi hiontalaikka, metalli, alumiini, mikä lienee, jonka paksuus on melkein semmoinen 10 milliä, niin sitten sun pitää käyttää tämä puoli sisäänpäin, eli missä on tuo korotettu osa. Se tekee sen niin, että kun sä laitat sen siihen, niin se tulee sitten tasaisempi ja se ohjaa ja pitää tämän laikan paikallaan, ettei se alkaa tärisee. Eli tarkoitus on se, että kun laitat tämän oikein päin, niin tämä mutteri pitää tämän laikan paikallaan. Niin riippuen minkälainen laikka sulla on, niin sun pitää asentaa se mutteri oikein päin. Eli jos katsotaan nyt tätä akselia, jos mä laitan tämän siihen, niin tämä aluslevy on muotoiltu niin, että se keskittää tämän laikan. Eli nyt jos mä laitan tämän katkaisulaikan, niin mä asennan sen sillä tällä tasaisella puolella näin. Ja nyt se ei sitten niin pääse liikkumaan mihinkään. Nyt kun sitten kiristät tämän mutterin, niin sitähän helposti miettii, että kuinka kireäksi mä vedän sitä. Eli niitä kiristysmomentteja löytyy ohjeista,
Mutta pääsääntöisesti on se, että ei tarvitse ihan niin kuin ylikiristää. Eli otat tämän työkalun, irrotustyökalun, kiristystyökalun ja kiristät sitä sille, että se nyt tuntuu, että se on kiinni. Ja katsokaa käyttöohjeissa, mikä on se oikea kiristysmomentti. Sitten kun on käyttänyt näitä, niin kyllä se tuntuma tulee, että miten kovasti tarvii kiristää. Ja tässä oli minun opetusvideo, miten vaihdetaan laikkaa tämmöiseen kulmahiomakoneeseen, eli rälläkkään. Kiitän seurastanne ja toivon teille hyvää jatkoa. Kiitos.